tässä he arvittavat sen suhdessa enää kaikki, jos se on perkkivä. Oho! Kuka ampuu? Oi! Varo, se räjähtää! Pois kiinni! Mitä mä takasin? Mä tippuks nyt siihen. Auto! Armorit lähti sieltä. Täällä on paljon! Tuolla on saatana sniperi, perkele. Täällä on varukkaa täällä sisällä, mä tapoin. Tai molemmat. Siellä vielä keltaisella merkillä. Joo. Oi vittu! Alue! Aini se alue tulee. Perkele! Noo ja meikä tipat. Vii vittu! Vitun alue. Ja niillekin tulee kiire niillä tyypeillä. No ne kuolee tän alueen ulkopuolelle. Voi kyllä selvitä hengäksi. Uskalla lähtee kiire kaksi. Kaikki kuoli. Eikä ampuu monta, mutta joku aina pömpi tappo. Kolmas tappo! Kaikki on hetso. Neljä! Kaikki on juossa tällä mekentää. Ja meikä hyppäs! Viides! Ammuit on ilmasta! Hei, tuo tulee! Jäit varmaan. Toinen menee oikeelle. Tuolla menee. Kuoli. Kuoli. Nopee silt kamat, jos kerkee. Onks toi alue, kun tulee? Alue, tulee. Oho! Katalo, katto, talon katto, talon katto. Oi, perkele. Kerros talon katto. Niin joo. Täällä on ase, täällä on ase, täällä on ase, täällä on ase. Ei meikä kuole. Ei. Täällä on, perkele, kun päästään. Tossa. Mikä talo on? Mulla on talo ase. Se on M4. Alue tulla. Alue. Vaikka tuo kerrostalo osittain alue. Tässä ei ole ovee. Alas tuli, alas tuli. Takana. Kaksi tyyppiä, kaksi tyyppiä, kaksi. Tässä on tässä, miten tuo pyrkalo on kaksi. Se on varmaan tosi huonossa kuulossa. Alueelle tuli, alueelle tuli, alueelle tuli. Ai vittu, selässä oli vielä! Perkele! Vähän verkkasi. Täällä on meikää! Ei, kato. Tuossa. Puskaa toista. Äkkiä puskaa. Se on tässä. Self revive. Oi, nosta itseä, nosta itseä, nosta itseä. Ammu se. Ammu se. Tuossa on tyyppi. Tuossa on snappi. Tulkaa pelastaa meikä vielä. Tulkaa pelastaa meikä vielä. Täällä oli eteen, eteen. No kerrostalo keskellä oli. Eikö se kuntus? Oh, tää menee ylös. Puskeltu se vaikka. Ah, jätti yks kuolee, mutta veikat saa riistettää. Yks on pissi. Ai ai ai. Oikein laikka. Mihin pitää mennä? Se on katolla varmaan se. Ja kaksi viimeistä. Tästä
Kattokaa. On the roof, on the roof. Se vaan sitä vieressä, seinä vieressä, sulla on tuo. Personal radar overhead.